No niin, hyvät palokuntalaiset, olemme kokoontuneet nyt tähän arvokkaaseen tilaisuuteen kunnioittamaan 5 sodassa menehtyneen palokuntalaisten muistoa. Sotamies Albin Lönnström, Paavo Leinonen, Sven Gustafsson, Ola Aaltonen ja Arne Poutanen menehtyivät sodan melskeissä. Lönnström Albin oli Jeren sukuhaarassa, oliko isän vai lähisukulainen. Hän oli ainoa, joka suku sai jatkoa, kaikki muut suvut sammuivat rintamalla. Albin Lönnström, hän kaatui Johanneksessa, palveli silloin jalkaväkirykmentti 10 ja ruumis saatiin evakuoitua ja haudattu Pernajan sankarihautaan Agrikolan kirkon viereen. Siihen aikaan Valko kuului Pernajaan ja oli luonnollista, että valkolaiset vietiin silloin Pernajaan haudattavaksi. Leivonen Paavo kaatui Marjapellonmäellä Johanneksessa. Ruumis evakuoitiin ja haudattiin Loviisan uudelle hautausmaalle. Hän oli satamatyömies, työpaikka oli tässä vieressä. Gustafsson Sven Albin, sotamies, kuoli haavoittuneena ja on haudattu Pernajan sankarihautaan. Aaltonen Einar Ulof, tykkimies, menehtyi Viipurin lohkolla, katosi ja julistettiin kuolleeksi. Koskaan ei hänen ruumistaan ole löydetty. Poutanen Arne, sotamies, kaatui Vuoksen rintamalla. Ruumis evakuoitiin ja haudattiin Loviisan uudelle hautausmaalle. Nämä kaikki tiedot on peräisin pääosin Sven Timperin, entisen kunniapalopäällikön päiväkirjamerkinnöistä. Sven Timper piti muutenkin kirjaa sota-ajan tapahtumista. Hänen päiväkirjoissa kerrottiin, kuinka nuoret miehet vietiin rintamalle ja vanhat miehet jäivät sitten hoitamaan palokuntaa. Väkeä oli vähän ja palokuntalaiset oli iäkkäitä, meidän ikäisiä itse asiassa suurin osa. Timperin muistiinpanosta käy myös ilmi, että venäläiset yritti palopommella tuhota Valkon satamaa, mutta päiväkirjoista käy ilmi, että vain muutama täysosuma tuli kylään. Iso osa putosi pommeista mereen ja sitten tuonne Fanstasin harjulle metsään. Myöhemmin sitten, kun sotakorvausteollisuus käynnistyi täällä, niin huomattavasti enemmän aiheutui tulipaloja silloin. Ihan Riesaksi saakka oli tulipaloja täällä. Tämä muistohetki näiden palokuntalaisten kunniaksi on pitkään antanut odottaa itseään ja kiitänkin siitä Juha Heikkolaa ja Sven Timperiä. Juha kaivoi esille nämä vanhat Timperin päiväkirjat ja niiden ansiosta saatiin tietää tarkasti näistä tapahtumista. Toivottavasti vastaava ei koskaan enää toistu niin, että te nuoremmat joudutte lähtemään ja jättämään palokunnan meidän vanhempien hoidettavaksi. Mutta näillä muutamilla sanoilla niin haluan kiittää palokunnan puolesta ensinnäkin kaikkia teitä, jotka olette osallistuneet tähän järjestelyyn ja olette saapuneet kunnioittamaan tätä tilaisuutta. Ja tämän jälkeen on sitten kakkukahvit. Kiitos kaikille osallistumisesta. Ja sitten seuraavaksi porilaisten marssi.
kiitoksia. Lepo.